jännä kyllä pitää. Siis kyllähän se on ihan korruptoitunut, kun se on ihan reaktio. Ja tässä on vasta 50-luvulla itsenäistä. Niin. Mut se on semmoinen, se on just se mafia. Ja sit sehän, eikö se anneta spekuloita, että peruskoonillakin jotain mafia-kuulosia? Tää on ehkä vieläkin eikö se yritä ihan vihallilaisia tai niin koko ajan hakea? Siinä luki, että 20 on paikka. Lasketaanko siihen nyt sitten, mutta miten saa ja kyllä varmaan eli ja me saa. Ne hoitaa teidän asioita? No, saa. Ei, no. Ja sen heittää.
Thanks.